Minä olen Ville Haapasalo ja tämä on 500 Hatsapuria 30 päivässä. Olen nyt kuukauden ajan syönyt 499 Hatsapuria, joka tekee päivittäin 16 leipää. Olenkin saanut kritiikkiä, että eikö tuo ole aika epäterveellistä ruokaa. No, siihen voin todeta, että yhdessä leivässä on vain 10 000 kaloria, joka ei ole siis yhtään mitään. Verenpaineeni on kuitenkin jostain syystä ollut aika helvetin korkealla. Hatsapuri tulee siis siitä, että hatsa tarkoittaa juustoa ja purjeleipää. No nyt lähtee 500 leipä.